Ja Jeloviek Bolžnoj. Ja zloj Jeloviek. Не привле котелния Я Jeloviek. Я думаю, что у меня болит беджен. Dostojevski on aito venäläinen. Venäläisyyteen kuuluu se, että joskus on uskonut johonkin suurempaan, joskus on uskonut johonkin, mitä voi saavuttaa. Joskus on uskonut siihen, että muutos on mahdollista. Mutta sitten päätynyt hakemaan turvaa siitä suuremmasta. No, sitten kun Dostojevski palasi takaisin Pietariin ja alkoi kirjoittaa työkseen, rahahuolet vaivasi ja pelihimo oli aika hirvittävä. Vaimo ja veli kuoli. Onko ihmekään, että Jumala tulee silloin jotenkin tosi lähelle? Varsinkin kun ainut lahja on kirjoittaa. Ja kirjoittaa niin, että tonkin ne likaisimmat likasangot, ihmisyyden pohjamudat, ja tutkii niitä. Leo Tolstoi kertoo Sodassa ja rauhassa aika mielenkiintoisen tarina. Aatelismies Pierre, myöskin vapaamuuri, elämänsä kyllästynyt, ylipainoinen, venäläinen mies. Ja ranskalaisten jalkoihin silloin, kun ranskalaiset miehittää Moskovan. Ja ikään kuin vastentahtoisesti, mutta samaan aikaan täysin juuri sitä toivoen, jää ranskalaisten vangiksi. Jonkun aliperhosen upseerismiehen puoli huolimattomasta käskystä Pierre ja muut venäläisvangit toimitetaan teloituskomppanian eteen. Mutta luoti säästetään. Pierre ei ammuta. Elämänsä kyllästyneelle rikkaalle aatelismiehelle se on todellinen herätys. On aivan hämmästyttävää, että juuri samoihin aikoihin Fjodor Dostojevski kokee täsmälleen saman kohtalon. Siihen aikaan, kun Dostojevski oli nuori, niin Venäjällä niin kuin nuoret ihmiset, ne oli sitä mieltä, että kyllä me voitetaan kaikki maailman ongelmat. Ja jos kaikki on vaan niin semmoisia rationaalisia egoisteja, niin tällä tavalla me voitetaan kaikki maailman ongelmat. Voidaan elää kristallipalatseissa, keskenään siellä fiilistellä jotain juttuja. Käydä siellä intellektuaalisia keskustelua, tehdä töitä, hankkia lapsia, jotain muuta tällaista. Paskat. Joo, voi tuntua siltä, että nykyään meillä olisi vähän samanlaiset avaimet kädessä. Voi sanoa, että jokainen, joka on elänyt nykyyhteiskunnassa, joka on jakanut jotain sellaisia fiiliksiä, mitä Dostojevskilla esimerkiksi oli siihen suhteessa, että mitä se elämä varsinaisesti on. Minkälaista likaa ja paskaa ja törkyä tämä elämä on. Jokainen, jolla on edes pienin kosketus siihen, ymmärtää, että se on ihan paskaa. Kaikkihan sen tietää, jotka on elänyt tätä elämää. Kaikki. Se, että Dostojevski ymmärsi sen 150 vuotta sitten, se tekee siitä miestä todellisen neron.
tarkoitan todellisen neron. Ja se, että me uskotaan siihen vielä, tekee meistä, myös minusta, täydellisen idiootin. Täydellisen idiootin. Niin, tätä silloin haluttiin saada aikaa. Hissejä, uusia kojeita, tekniikkaa, joka pelastaa meidät ihmiset meidän omasta surkeudesta. Onko tuonut ihmekään, että Fedoria vähän ällöttää? Tämmöisiä hissejä vaan kulkee sieltä yli ämpäri, ylös alas. Ikään kuin se ratkaisisi meidän ihmisyyden ongelmia. Niin. Ehkäpä siitä syystä Dostojevskista tuli oikein perivanhoillinen, Jumalaan turvautuva venäläinen mies. Kyllä mä ymmärrän sen. Kyllä mä ymmärrän sen täysin. Perinteessä on aika paljon turvaa. Sä teet asioita samalla tavalla. Ne pysyy samalla tavalla. Ei uutuuksia. Ei mikroaaltouuneja. Ainoastaan Jumala. Yksi iänkaikkinen Jumala. Mitä mikään modernisaatio, tulos, mikään teknologinen vempain on verrattuna siihen suuruuteen, siihen ainoaan viimeiseen suuruuteen, joka tässä maailmassa on enää olemassa. Ei yhtään mitään. Täytyy sanoa, että mä oon samaa mieltä siinä. Tosi paljon samaa mieltä. Jos siis uskoisin Jumalaan.